Seuraavan vieraamme Kaima seilaa Itä-Grönlannin edustan hyisissä vesissä. Tervetuloa Ilmatieteen laitoksen kehityspäällikkö jääasiantuntija Tuomas Niskanen, joka sai siis oman jäävuoren tänä kesänä. Kiitoksia ja huomenta. Huomenta. Miten ihmeessä sait jäävuoren nimettyä itsesi mukaan? No, tässä on taustana semmoinen asia, että mä olin tuolla Tanskan Ilmatieteen laitoksen jääpalvelussa 2 vuotta töissä ja palasin tuossa 1,5 vuotta sitten Suomeen. Ja siellä Tanskassa työskennellessä niin mun työtehtäviin kuului merijään ja jäävuorien seuranta Grönlannin aluevesillä. Viime kesänä sitten sieltä irtosi yksi isompi jäävuori, noin puolet pienempi mikä tämä näin, mutta sitä me seurattiin sitten useamman viikon ajan. Ja tämä jäävuori nimettiin sitten työkaverin mukaan. Ja siinä nimeämisen yhteydessä sitten sanoi, että kyllähän nyt jokaisella jääasiantuntijalla oma jäävuori pitäisi olla, että se olisi tosi mahtavaa, kun sitä omaa Kaimaa voisi siellä seurata. Ja nyt sitten nyt se on sitten toteutunut. Tänä kesänä entiset työkaverit havaitsi siellä tämmöisen ison jäävuoren ja päätti nimetä sen sitten mun mukaan. Ja Niskanen, mitenhän se kääntyy noin kansainvälisellä kielellä lausuttuna tanskalaisten suussa? No kyllä ne sen sitten loppupeleissä oppi Niskaseksi sanomaan sitten, mutta kyllä sitä erilaisia varioita niissä sitten tuli. Katsotaan tuo irtoamispaikka. Meillä on kuva siitä, että mistä tarkalleen Niskanen lähti liikkeelle. Joo, tuolla Koillis-Grönlannissa, eli huippuvuorten ja Grönlannin välisellä alueella, siellä on tuommoinen Jökulbukten lahti ja siihen laskee jäätikkö. Ja luultavasti se jäävuoren on lohjennut sieltä tarkkaa tietoa sitä, että koska se on tapahtunut ja onko se nimenomaan sitten tämä jäätikkö. Ei ole, mutta aiempien havaintojen perusteella tämä on vahva kandidaatti. Eli sieltä se on kotoisin. Sitten seuraava kuva on tämän Niskasen reitti sinä aikana, kun olette sitä tarkkailleet. Joo, eli tällä hetkellä jäävuoren tuolla Grönlannin itärannikolla lähestyy eteläkärkeä ja kuukauden verran sitä on suurin piirtein tässä nyt seurattu. Se liikkuu aika nopeasti. Joo, siellä on Itä-Grönlantia pitkin tulee merivirta, jonka kyydissä tämä jäävuori sitten tulee. Ja tämä merivirta on kyllä tosi pyörteinen, että on päiviä, kun se liikkuu 2 kilometriä, mutta on päiviä, kun se liikkuu 10 kilometriä. Että sitten seuraavassa kuvassa nähdään ei jäävuori Niskasta, mutta samantyyppinen jäävuori. Näitä on siis hyvin erilaisia, eri mallisia. Joo, jäävuoria on hyvin erilaisia ja tämä on tämmöinen pöytäjäävuori, mikä nytkin on irronnut. Eli pinnaltaan hyvin tasainen. Ja tässä on hyvä huomata se, että veden pinnalla näkyy vain noin 10 osa tai 10-20% sitä jäävuoren koko paksuudesta. Ja loput on sitten tuolla veden alla piilossa. Ja seuraavassa kuvassa taitaa näkyä sitten ihmisperspektiivistä se, että jos tähän jäävuori on, sanon vielä ne mitat, se on 4 kertaa 4 kilometriä vai 2 kertaa? 2 kertaa 4 kilometriä, joo. Kyllä. Joo, tässä on tanskalaisia kollegoita, jotka on helikopterin laskeutunut yhden jäävuoren pinnalle. Ja se on niin iso se jäävuori, että siinä pinnalla on vaikea nähdä rajoja. Ja se on varsin massiivinen, että jos koko luokkana ajattelee jäävuorta, niin se peittäisi kyllä Helsingin ydinkeskustan pinta-alalta helposti. Ja viimeinen kuva on sitten, näyttää sen, että minkälaisia erilaisia jäävuoria on. On siis jäävuoria ja sitten on myöskin jääsaaria, jos on jäävuori on kilometreissä ja jääsaari sadoissa kilometreissä, onko näin? Kyllä, kyllä. Ja jäävuoret voi olla tämmöisiä pyramidimaisia tai pinnaltaan tasaisia tai kupolimaisia ja ne on sen ulkonäkönsä muodossa sitten perusteella nimetty tai määritelty. Mikä on Niskasen kohtalo nyt sitten? Kauanko se elää? Ihan tarkkaa tietoa siitä tai ennustetta ei voi sanoa, mutta kyllä veikkaisin, että puhutaan enemmän jostain muutamasta vuodesta kuin sitten muutamasta kuukausista. Että aikajänne on semmoista vuosien luokkaa. Ja kutistuuko se koko ajan sitten elämänsä loppuun asti, kunnes sulaa? Joo, kyllä siinä niin käy, että tämä jäävuori on koko ajan meren aalloille altis ja tietenkin auringon lämpösäteilylle ja vähitellen sitä murenee palasia pois ja varmaan saattaa olla joita isompiakin palasia. Ehkä se jossain vaiheessa lohkee 2-3 isoon osaan ja jokainen osa sitten jatkaa omaa matkaansa
tuolla Grönlannin aluevesillä. Miksi näitä jäävuoria liikkuu? Onko se ilmastolämpenemistä vai ihan mitä on aina tapahtunut ikuisuuksia? Kyllä jäätiköistä aina lohkea palasia ja kyllä niitä aina tuolla niin kuin vesillä on ollut niin pitkään kuin jäätiköitä on laskenut mereen. Mutta tietenkin ilmastonmuutoksen myötä se jäätiköiden liike on kiihtynyt ja sitä myötä myös jäävuorien määrä on lisääntynyt. Ja huolestuttaako sinua jäätutkijana, asiantuntijana tämä nykyinen tahti tässä jäävuorien irtoamisessa? No enemmän niin kuin se ilmastonmuutos ja sen tavallaan peruuttamattomuus, se alkaa huolestuttaa ja huolestuttaa paljonkin. Ja se ei ole ainoastaan sitten se, että esimerkiksi jääkarhulta tai eliöistä, arktisilta eläimiltä katoisi se elinolosuhteet, vaan kyllä siellä on ihan kauaskantoiset seuraukset sitten, että jos arktiset merijäät vähenee, niin kyllä siinä on sitten globaalimmat seuraukset tiedossa. Me emme näe tätä muutosta täältä kovin selvästi. Me nähdään sinilevän saaste Itämeressä, mutta näitä jäitten sulamisia ei. Miten tuo tulee vaikuttamaan, mitä tiedät omasta ammattitaidostasi? Miten se tulee vaikuttamaan esimerkiksi Itämereen, Eurooppaan, tämä jäiden sulaminen? Jos arktisista merijäistä puhutaan, niin kun arktiset merijäät pienenee ja vähenee, niin lämpösäteilyä tulee paljon enemmän ilmakehään, eli maapallon ilmakehä lämpenee ja se on ihan globaali vaikutus ja sitä kautta sitten myös tuulet lisääntyy ja sadanta muuttuu ja kaikki tämmöiset näin, että se on hyvin kauaskantoiset seuraukset ja sitten jos ihan Itämeren jääolosuhteita ajatellaan, niin kyllä Itämeren jäätalvien pituus lyhenee ja myös jään paksuus pienenee sitten kanssa. Miten ilmastonmuutos kaiken kaikkiaan näkyy jäätiköissä, jos ajatellaan Alppeja esimerkiksi? Tai no suurin osa näistä alppijäätiköistä, vuoristojäätiköistä on pienentynyt. Ja kyllä se on havaittu siellä jo pidemmän aikaa. Ja ne jatkaa kyllä näillä näkymin näiden tietojen perusteella sulamistaan. Ja on semmoisia jäätiköitä olemassa, jotka saattaa sulaa jopa kokonaan pois. Ja tosiaan vaikuttaa tämä ilmaston lämpeneminen näkyy täälläkin säässä sitten yleisesti. Kyllä. Koillisväylä. Uskotko, että se tulee olemaan vilkkaasti liikennöity, entistä sulempi tulevaisuudessa? Joo, kyllä sellaisia viitteitä on olemassa ja viime vuosien aikana liikennemäärät on siellä kasvanut. Ja voi sanoa, että ehkä noin 50 alusta menee, jotka tulkee Koillisväylällä kesän aikana vuosittain. Tai tämän vuoden aikana, mutta se on kuitenkin murto-osa vielä siitä liikennemäärästä, mikä esimerkiksi Suomenlahdella kulkee, että Suomenlahdella voi liikkua 50 alusta päivässä. Et liikennemäärät, vaikka siellä Koillisväylällä ne on kasvamassa, ne on kuitenkin hyvin pieniä vielä, mutta kyllä semmoisia merkkejä on olemassa, että se määrät kasvaa entisestään tästä. Mitä Tuomas jäätutkija tekee? Riittääkö kesälläkin tekemistä? Jäätutkija, jäätalvi päättyy oikeastaan sitten, kun Itämerestä jäät sulavat, eli se tarkoittaa käytännössä toukokuun puolta väliä toukokuun loppua. Sitten meillä alkaa kesä ja sen jälkeen me valmistaudutaan seuraavaan jäätalveen ja kehitetään erilaisia ohjelmia, työkaluja, mitkä helpottaa sitten jäätutkijan arkea. Ja Jäävuoren Niskasta ei ole Facebook-sivua vielä Niskaselle perustettu, mutta Twitteristä pystyy seuraamaan, missä se kulkee vai mitä? Joo, Facebookissa ei, mutta Ilmatieteen laitoksen Twitter-tilillä voi seurata kyllä sen matkaa ja kuulumisia. Niskasen kuulumisia. Ja nyt meillä tuli tämmöinen sadekuuro ja niin. Säästä puhutaan seuraavaksi. Me Joonaksen kanssa siis tähän. Tuossa hetken odottelimme teiltä ulkopuolella ja mietittiin, että pystytäänkö olemaan tuossa keinossa, mutta ei pystytä. Ja Joonas, sinä vaikutat nyt meteorologina kaikkein hämmästyneimmältä tästä kuurosta. Kerropas miksi. No, aina se vähän hämmästyttää, kun säämallit ei ollut ollenkaan oikeastaan perillä tästä näin. Että aivan niin kuin olemattomia sateita oli näkyvissä aamun ajaksi ja yleensä tällaiset sateet, jos ne sellaisia nyt ylipäätään on, niin ne sitten ei todellakaan kastele yhtään mitään. Ja nyt sitten tuossa merellä kehittyikin tässä näitä kuuroja ja sitten kuolleetkaan ihan tässä rannikolla vielä, niin saatiin aika tällainen reipas kuuro nyt sitten niskaan. Kyllä. Onko näitä nyt mahdollisesti enemmänkin pääkaupunkiseudulla tai rannikolla? No nämä menee nyt todennäköisesti tässä seuraavan puolen tunnin aikana ohitse, että ihan toi helpotti aika pitkälti tässäkin. Kyllä. Viitisen minuuttia tuli vettä vähän reippaan. Niin, sitä meteorologikin joutuu yllättymään, joo. Joo, välillä. Ei aina pian olla oikeassa. Niinpä. No tässä on nautittu nyt helteistä.
ollaanko tänään viimeisessä hellepäivässä? Vieläkö niitä tulee? Ainakin nyt silleen laajemmalti, niin tänään on kyllä viimeinen hellepäivä. Että huomenna voi vielä jossain paikoin etelässä paikoitellen mennä se helleraja rikki, mutta kyllä se näyttää siltä, että nyt ne helteet sitten väistyy. Ja kyllähän se vääjäämättä syksy tekee pikkuhiljaa tuloa, vaikka vielä ihan kesäisissä lämpötiloissa mennäänkin. Voiko niitä vielä tulla hellepäiviä? No onhan se nyt sinänsä mahdollista, että keskimäärinhän syyskuussa on alle yksi hellepäivä. Että nyt jos tämä ennuste pitää paikkansa, niin kyllä se aika heikolta näyttää, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Lämmin tuo kesäsade oli kuitenkin vielä, että ei tämä... Ei, kylmä ei tullut. Joo, ei ihan noin paikallinen ja lyhytkestoinen kuuro, niin ei se ei kauheasti laskea tuota lämpötilaa. Että kyllä se vaatii jonkun vähän reippaamman ukkoskuoron lähinnä, että lähtee muutaman asteen tippumaan. Mitenkäs kun tässä näistä jäävuorista on keskusteltu, niin onko ne Joonas sun kiinnostuksen kohteita? Ei. Mennään ihan muualle. Jäävuoret ei kyllä ole kyllä. Kyllä me enemmän katselemme tuonne taivaalle kuin merelle. Joo, no niin. Kiitoksia molemmat. Kiitos. Kiitos. Katsotaan sitten vähän meidän...